Sarjakuvalinjalla opiskeluun kuuluu sarjakuva-kerronnan ja sarjakuvan keinojen lisäksi. Animaatiota. Ja kuvalla kerrontaa. Välineiden käyttämistä. piirtämistä. Kuvittamista. Digitaalista kuvan ja värikäsittelemistä. Julkaisemista. Viestintää kuvan avulla. Sarjakuvaa opiskellaan yhdessä. Ihmisillä, jotka tänne tulee, on hyvin erilaisia kokemuksia sarjakuvanteosta ja erilaisia taitoja. Niinpä me täällä vain alamme tehdä sarjakuvia ja kun väistämättä tulee ongelmia, aletaan käsitellä. alamme ratkoa niitä yhdessä. Tarjolla monenlaisia vaihtoehtoja oppia konsteja toisiltamme ja tarpeen vaatiessa opettajilta. Sitten on vielä kirjoja ja internet.